Se oli se, että mä menin sinne, jotta mä sain työttömyyskorvausta. Ja jotta ne sai sanoa mulle taas, että ei susta ole tähän eikä tähän. Ja antaa mulle paskoja vaihtoehtoja. Joo, että kyllä mä itse oikeastaan niin kuin, kuitenkin sen työn sitten omalla sinnikkyydelläni sain. Ja sekin oli paikka, missä haettiin alun perin kokopäiväistä siivoojaa. Ja eihän mulla siihenkään koulutusta ollut. Mulla oli vaan asenne ja semmoinen työhakemus, missä mä kerroin hyvinkin, no en liian avoimesti itsestäni, mutta kuitenkin sillä, että siitä ehkä se pointti vähän niin kuin tuli esiin, että minä haluan töitä ja niin edelleen, ja minä teen niitä kyllä, ja minä en halua, että minusta toisaalta ajatellaan sillä tavalla, että minä olen tullut tekemään pelkkää paskatunnia, että minulla on aivotkin.